sisään, että mitä siellä, minkälaisia ajatuksia siellä pyörii. Aika lämpöisenä on Nemo käynyt tässä ottelun aikana, kun rajua kamppailua ja sinne kiekko menee. Kiekko lyödään maaliin. 48 sekuntia jää erää jäljelle ja ylivoimakin jatkuu. Ville Nieminen on hypännyt jälleen vaihtoaitiossa tuohon vaihtoaition edustalle. Aikooko hän haastaa tämä vai mitä tapahtuu? Mutta se on Eetu Tuulolan kauden 10. maali. Ja Ville Nieminen lähtee tästä pelistä. Sinne lentää pullot, sinne lentää takki ja kaikki. Näin on. Lähellä on HPK:n 3. maali. Lusenius viivaa, Nikkilä laukoo.